Joo, kello on tossa. Aamu 7, vähän ylittä. Täällä Jokelassa. Just kävin tuossa S-Marketissa ostamassa aamupalaa. Ostin lihariisipasteja. Tuli suoraan tuolta taiteiden yöstä. Eipä täällä kyllä paljon porukkaa, että periaatteessa on niinku lauantaisin niin aivan turhaan 7 asti auki. Tää voisi ihan hyvin olla niinku 9. Mä veikkaan, että täällä käy siinä 2 tunnin aikana niin pari asiakasta. Minä olin ensimmäinen. 7:04 oli toi mun ostos. Ostos ja ei täällä kyllä näy ketään, että täällä menee Pirkan rekka. Mutta tosiaan, niin ihan turhaan on kyllä 7 asti aamulla auki periaatteessa. No kyllä se nyt mua palveli tietysti, kun mä tulin tuolta Helsingistä junalla tänne. Lähti 6:19. Ja oli mitäs, oliko se nyt 7 vai 7 täällä näin, niin ei tässä kyllä oikein. Ei täällä varmaan tule käymään ketään ennen 9, voisin veikata tällä ihan suoraan. Siinä se tosiaan on S-Market ja osuuspankkikin löytyy täältä ja tossa menee Ridasjärven tie tuolla. Ja siinä on Tepoili. Ihan keskustassa. Tuolla on R-kioski. Ja tuolla on muuten valintatalo. Sekin taitaa olla jo auki. Jetses, onkohan tuo K-Markettikin tuolla auki? En oo kyllä varma. Tämmöstä näin aamutuimaa.